Moikka! Tervetuloa kuulemaan esitystä pyöräliikenneverkon tulevaisuudesta ja siitä, meneekö se yhteen vai kahteen suuntaan. Ja mä oon Keisasen Reetta, mä oon projektipäällikkönä Ramboll Finlandissa ja siellä kestävän liikkumisen yksikössä. Ja voidaan aloittaa oikeastaan siitä, että miksi tämä pyöräliikenneverkon tulevaisuus on tärkeää. Niin se on tärkeää ennen kaikkea siksi, että pyöräliikenteelle on kovat kasvutavoitteet. Ja valtio on asettanut tavoitteeksi vuoteen 2030 aktiivisille kulkumuodoille 30% kasvun matkojen määrässä. Ja se tarkoittaa 450 miljoonaa uutta matkaa ja sitä, että aktiivisten kulkumuotojen kulkutapaosuus on 35-38%. Ja nämä kovat kasvutavoitteet tarkoittaa sitä, että investointeja on myös lisätty. Eli pyöräliikenteen investointirahat on Suomessa kasvussa, ja sen myötä, kun valtio on lisännyt investointirahoja, niin myös kuntien investointirahat kasvaa, koska tämän valtion investointituen edellytyksenä on, että kunta maksaa 50% hankkeesta. Ja yksistään yhdessä kunnassa, eli Helsingissä, niin pyöräliikenteen budjetti on vakiinnitettu noin 20 miljoonan euron tasolle. Ja YK on suositellut, että 20% liikennebudjeteista käytettäisiin aktiivisiin kulkumuotoihin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun kansainvälisiä suosituksia kohti edetään, niin meillä Suomessa edelleen pyöräliikenteen budjetteja täytyy kasvattaa. Ja kun investoinnit kasvaa, niin on tärkeää, että me investoidaan sinne, missä on tarve. Ja siinä voidaan apuna käyttää pyöräliikenteen ennusteita. Tässä kuvassa on Bruttus-simulaatio Helsingin tavoiteverkon mukaisesta pyöräliikenteestä vuodelle 2025. Ja tässä näkee, että missä ne suurimmat pyöräliikenteen virrat olisi. Esimerkiksi tuossa keskustassa Kaisatunneli-investointi osuu tähän verkolle ja samaten sitten Hämeentien investointi, jota rakennetaan. Ja näistä ennusteista saa lisää tietoa tuolta meidän Digital Mobility Labin verkkosivulta. Ja sitten kun tiedetään, että mihin pyöräväyliä tarvitaan, niin voidaan laatia verkkosuunnitelma, jonka avulla kohdennetaan investointeja. Eli tämä pyöräliikenteen verkkosuunnitelma on keskeinen työkalu pyöräliikenteen investointien ohjaamiseen. Ja samalla siinä varmistetaan, että investoinneista tulee laadukkaita, varmistetaan pyöräliikenteen sujuvuutta ja yhtenäisiä järjestelyitä. Ja tämä verkkosuunnittelu myös helpottaa tätä liikenne- ja katusuunnittelua, kun on jo yleisellä tasolla päätetty, että millaista pyöräliikennettä on tulossa ja mihin sitä tarvitaan. Ja sen lisäksi tämä helpottaa myös päätöksentekoa sitten tekemään jatkopäätöksiä näiden teiden ja katujen suunnittelusta. Ja miten pyöräliikenteen verkko, tarvitaanko sitten yksisuuntaista pyöräliikennettä vai kaksisuuntaista pyöräliikennettä? Niin meillä on tämä kaksisuuntainen pyöräliikenne hyvin tuttu ratkaisu Suomessa, eli tässä toisessa kuvassa on tämmöinen perinteinen yhdistetty pyörätie-jalkakäytävä ja toisessa kuvassa sitten vähän uudempi baana, jossa on pyöräliikenne ja jalankulku erotoltu toisistaan, mutta siinäkin kaksisuuntainen pyöräliikenne mukana. Ja myös yksisuuntainen pyöräväylä ja pyöräliikenne on ollut jo varhain mukana suomalaisessa liikennesuunnittelussa. Eli tässä on kuva 60-luvulta Oulusta, jolloin Oulussa on ollut yksisuuntaisia pyöräkaistoja. Ja samaten sitten kuvat Helsingistä. Ja Helsingissä on ollut ihan tällaisia Kööpenhaminan tasoisia ratkaisuja, eli kuvassa näkyy esimerkiksi tällaiset kolmitasopyöräväylät. Ja kuvat on siis Kulosaaren sillalta ja Lauttasaaren tieltä. Ja tämän jälkeen tämä yksisuuntainen pyöräliikenne on välillä vähän unohtunut, ehkä tällaisen niin kuin kevyen liikenteen suunnittelufilosofian takia, joka sittemmin on todettu ei niin toimivaksi,
vaan nyt on sitten aika palata tähän pyöräliikenteen suunnitteluun, ja pyöräliikenne onkin palannut omana kulkumuotonaan, ja sen myötä sitten on taas takaisin näitä yksisuuntaisia pyöräväyliä ihan pääkaduilla. Eli tässä kuvassa on nyt pyöräkaistat Helsingistä. Mutta sitten toisaaltaan samanaikaisesti meillä on tämmöinen suomalainen perusratkaisu kuin sekaliikennekatu, jota useat tonttikadut ja rauhalliset kadut on. Ja tämä sekaliikenne voidaan myös nähdä tavallaan yksisuuntaisena pyöräliikenteenä tai ainakin sen jatkeena. Eli tässä kuvassakin olevassa sekaliikennekadussa autoliikenne ja pyöräliikenne on samalla kadulla, samalla ajoradalla. Ja tämä yksisuuntainen pyöräliikenne yhdistyy saumattomasti sekaliikenteeseen ja toimii samalla logiikalla kuin sekaliikenne. Ja tämä sekaliikenne on niin tavallinen ratkaisu, että tavallaan senkin myötä yksisuuntaisuus kannattaa, kun saadaan yhdistettyä yksisuuntainen pyöräliikenne tähän meidän perusratkaisuun, joka on jo olemassa. Ja yksisuuntainen pyöräliikenne on myös perusratkaisu pyöräliikenteen johtavissa maissa, eli tässä on kuva Kööpenhaminasta. Ja mitkä on sitten tämän yksisuuntaisen pyöräliikenteen hyödyt, niin keskustellaan tai jutellaan vähän niistä, koska tämä kaksisuuntainen pyöräliikenne on jo meille hyvin tuttua, niin on hyvä ymmärtää, miksi tämä yksisuuntainen pyöräliikennekin kannattaa olla osa meidän suunnittelupalettia. Ja tärkein hyöty on tietenkin liikenneturvallisuus, eli yksisuuntainen pyöräliikenne on turvallisempaa kuin kaksisuuntainen. Ja tästä kuvasta näkee, että mikä on vaarallisin tilanne tässä risteystyypissä, niin se löytyy tästä yläkulmasta. Ja se on tällainen tilanne, kun autoilija kääntyy oikealle ja tarkistaa vasemmalta tulevaa autoliikennettä, johon nähden hän on väistämisvelvollinen, mutta unohtaa sitten tarkistaa oikealta tulevaa liikennettä, jolloin tämä oikealta tuleva pyöräilijä jää huomaamatta. Ja tämä tilanne ratkeaisi sillä, että pyöräliikenne olisi yksisuuntaista, jolloin pyöräliikenne tulisi samasta suunnasta kuin autoliikennekin, eli kaikki ajoneuvoliikenne tulisi loogisesti samasta suunnasta. Ja siinä tapauksessa ratkeaisi myös nämä kaikki neljä tilannetta, eli näihin kaikkiin onnettomuustyyppeihin voidaan vaikuttaa yksisuuntaisella pyöräliikenteellä ja ennaltaehkäistä näitä tilanteita. Ja tämä kuva on Helsingin kaupungin tekemästä tutkimuksesta pyöräilyn riskit, ja sen jälkeen on tehty myös tutkimus pyöräliikenneonnettomuuksista Helsingistä, jossa on samat havainnot löydetty, ja vielä viime vuonna on sitten Espoon kaupungiltakin ilmestynyt tutkimus, jossa on myös saatu samat tulokset. Ja kannattaa perehtyä näihin enemmänkin ja tarkemmin, jos tämä aihe kiinnostaa. Ja sitten yksisuuntaisen pyöräliikenteen keskeinen hyöty on jatkuvuus, eli yksisuuntaisia pyöräväyliä helppo yhdistää toisiinsa ja sekaliikenteeseen. Ja liikkumisesta tulee loogista, kun se yhdistyy hyvin. Ja tämä on niin kuin se, mistä tuossa jo aiemmin mainitsin, eli yksisuuntainen yhdistyy tähän sekaliikenteeseen, mikä tässä ylimpänä on, eli se, mikä on se meidän perusratkaisu Suomessa rauhallisilla kaduilla. Ja tämä myös tarkoittaa sitä, että ei tavallaan rauhallisille kaduille tarvitse rakentaa erillistä pyöräväylää, vaan autoliikennettä rauhoittamalla voidaan hyvin yhdistää sekaliikenteeksi pyöräliikenne ja autoliikenne. Ja yksisuuntaisen pyöräliikenteen hyötyjä on myös tilatehokkuus, ja etenkin niin kuin kuntakeskuksissa ja kaupunkikeskustoissa tämä sitten vaikuttaa, eli yksisuuntaiset pyöräväylät vievät vähemmän tilaa, ja yksisuuntaisissa väylissä risteyksissä odottaminen jonoutuu suoraan tähän pyöräkaistalle, kuten tässä kuvassa, ja silloin tälle risteysalueelle niin kuin saadaan tilatehokkaat järjestelyt, kun ei tarvitse niin kuin erikseen sitä odotusaluetta siihen tehdä.
Ja sitten vähän kansainvälisistä käytännöistä, eli mitkä on kansainväliset käytännöt tämän yksi- ja kaksisuuntaisen suhteen, eli otetaan oppia parhailta. Ja niitä parhainta tietenkin on Tanska ja Hollanti, mutta myös Norja ja Ruotsi on meille Suomessa hyödyllisiä maita. Siellä ollaan vähän Suomea pidemmällä pyöräliikenteen suunnittelussa. Ja tässä kuvassa näkyy samalla myös meidän Rambolin maat, joissa meillä on toimisto, josta saadaan suoraan sitten omalta väeltä kansainvälisiä parhaita esimerkkejä hyödynnettyä. Ja Hollannin osalta taajamiin suositellaan yksisuuntaista pyöräliikennettä tässä hollantilaisessa pyöräliikenteen suunnitteluohjeessa. Eli yksisuuntaisuus on se suositteluratkaisu. Ja kaksisuuntaisuuskin voi kuitenkin olla perusteltua kolmesta poikkeuksellisesta syystä. Eli jos pyöräliikenteelle suunnitellaan esimerkiksi oikoreitti, väylän ylittäminen on haastavaa, esimerkiksi moottoritie tai junarata voisi olla tämmöinen estevaikutus, tai sitten tilaa on vain tien toisella puolella. Ja sitten vielä lisähuomiona, että mikäli kaksisuuntaista pyöräliikennettä suunnitellaan, niin se tulee tehdä erittäin hyvin ja selkeäksi, että molemmista suunnista tulee tätä pyöräliikennettä, koska se tiedetään, että se on sen vaarallisempi ratkaisu risteyksissä. Ja yksisuuntaisuus on tosiaan lähtökohtana täällä Hollannissa, ja tässä on pari kuvaa Hollannista, jos näkyy näitä yksisuuntaisia järjestelyitä. Ja sitten mennään Tanskaan, eli sielläkin tanskalaisen suunnitteluohjeen mukaan suositellaan lähtökohtaisesti yksisuuntaista pyöräliikennettä. Ja poikkeuksina näille järjestelyille on pyörätiet, jotka on selkeästi erillään ajoradasta, ja pyörätiet, joiden kohdalla tämä maankäyttö on keskittynyt pelkästään kadun toiselle puolelle. Ja tässä on kuvia Kööpenhaminasta, jossa on tällaiset kolmitaso pyöräkaistat yksisuuntaisena, ja sitten tässä risteyksessä laskeutuu ajoradan tasolle. Ja kaksisuuntainen pyöräliikenne Tanskassa ja Hollannissa on myös tarvittu ratkaisu, niin kuin tässä kävi ilmi, mutta se tosiaan tarvitsee selkeät perusteet ja selkeää suunnittelua, koska se tiedetään, että se on epäturvallisempi ratkaisu, mutta kaksisuuntaisia pyöräväyliä on myös paljon Tanskassa ja Hollannissa, kuten tässä kuvassa oleva pyöräliikenteen silta Snake tuolla Kööpenhaminassa. Ja sillä tosiaan on luotu sitten tämmöinen oikoreitti täällä Kööpenhaminassa vesistön yli. No, pyöräliikenneverkon tulevaisuus meillä Suomessa, millainen se sitten on, niin meillä on nyt Suomessa täydet edellytykset laadukkaaseen pyöräliikenteen verkkosuunnitteluun. Eli meillä on tieliikennelaki uudistunut ja se tukee erittäin hyvin yksisuuntaista pyöräliikennettä. Ja samaten pyöräliikenteen suunnitteluohje Väylävirastolla on uudistunut ja siitä löytyy sopivat ratkaisut yksi- ja kaksisuuntaisuuteen. Ja tästä ohjeesta pääsee käytäntöön pyöräliikenteen verkkosuunnitelman avulla. Eli esimerkiksi kuvassa on Lahden keskustan alueen tarkennettu tavoiteverkko pyöräliikenteelle. Ja sitä hyödyntämällä Lahden kaupunki etenee strategiasta käytäntöön. Ja tämä yksisuuntainen pyöräliikenne on tässä Lahdessa perusratkaisu keskusta-alueen tarkennetussa suunnitelmassa. Ja tämä verkkosuunnitelma tai tarkennettu verkkosuunnitelma toimii tällaisena yleissuunnitelmana, joka sitten ohjaa tarkempaa suunnittelua. Ja tässä verkkosuunnitelmassa on hyvä määritellä tämä suuntaisuus, eli tämä verkkosuunnitelma on se oikea paikka, missä voi ottaa kantaa siihen yksi- tai kaksisuuntaisuuteen. Ja tässä kuvassa on nyt Järvenpään pyöräliikenteen verkon tavoitetila, jossa on myös ja yksisuuntaista tässä keskusta-alueella ja sitten täällä vähän kauempana on kaksisuuntaista pyöräliikennettä. Ja tämän verkkosuunnitelman avulla saadaan yhtenäisiä ja loogisia järjestelyitä. Ja tämän pyöräliikenneverkon suunnitelman tulee olla osa maankäytön ja liikenteen suunnittelua.
Eli erityisesti meillä liikennejärjestelmätyössä, jos tehdään muille liikennemuodoille verkkosuunnitelmia, niin silloin pyöräliikenteen verkkosuunnitelman tulisi myös olla mukana. Ja yleiskaavoitukseen esimerkiksi tämä uusi Väyläviraston suunnitteluohje suosittelee, että yleiskaavaan otetaan pääkartalle mukaan pyöräliikenteen pääverkkosuunnitelma. Ja sitten liikenne- ja katusuunnittelussa voidaan hyödyntää tätä pyöräliikenteen verkkosuunnittelua. Ja sitten mikä tämän pyöräliikenneverkon tulevaisuus sitten on, niin se kohdentaa näitä investointeja, jotka on kasvussa. Eli yksisuuntainen pyöräliikenne verkkosuunnitelmassa on nykyaikainen ja laadukas valinta, joka tukee tätä pyöräliikenteen asemaa ajoneuvoliikenteenä. Eli yksisuuntaista pyöräliikennettä kannattaa hyödyntää verkkosuunnittelussa ja liikennesuunnittelussa. Ja verkkosuunnitelma tosiaan keskeinen työkalu siihen, että pyöräliikenteeseen saadaan laadukkaita ja jatkuvia järjestelyitä ja kohdennettua ne pyöräliikenteen investoinnit oikein. Joten suunta on selvä ja sinne pääsee pyörällä. Kiitos teille teidän ajasta ja tervetuloa kysymään ja keskustelemaan lisää tästä aiheesta. Voi laittaa mulle viestiä tuolla Twitterissä @keisasenreetta tai sitten LinkedInissä ja toki sähköpostillakin saa viestin perille. Ja mikäli pyöräliikenneaihe kiinnostaa, niin suosittelen myös kuuntelemaan mun kollegan Reijo Vaaralan esityksen pyöräliikenteen suunnitteluohjeesta. Kiitos paljon teille ja hauskaa väylät ja liikennepäivien jatkoa. Moikka!